Juu, tervetuloa seuraamaan videota. Ja, niin. Joo, päivä. Päivä. Ja mikä teet se? Mikä puhuu oho. Siellä on Toni, joku oli ankkana. Sitten meidän MR5 on vissiin afki. Elikkä tää meidän midi. Siellä on Sonaa. Siellä on Jinxiä. Tämä on siis Mordekaiser tuo. Mä pelaan Lucianilla. Mulla on oikeesti täällä skini Vestillä ja sitten Toni pelaa Leonaa. Joka on ihan perseestä. Et sä pakosti sitä tiedä vielä. Et sä oo pelannut sillä kuitenkaan koskaan. Täällä on ainakin yksi vihollinen. Käyttääks tän ability AD vai AP? En minä muista. Ne on vihreällä merkittyä. En minä muista. Kato sun liikkeellä. AP. Onks tää AP? Sitä voi pelata molempina. Ota E ensimmäisenä, jos et ottanut vielä mitään. Mä otan aina kuun tai venota. Koska Eellä sä olisit voinut hypätä tonne ja me oltais tapettu ne jo. Tai se vii. Siellä menee dragonit tuossa. Mitä ihmettä? Mä hiilasin vahingossa kun mä yritin painaa G:tä. Kun tuossa meni dragoni. Tuolla. Siellä on Brady. Se räjähtää pian sellainen ympyrä sun ympäriltä. Antaako mulle attakka? Medic damagea. Peistakatkin tekee enemmän damagea. Eiku jaa. Siis tuossa. Tuna. No hyvä. Sitten Leonalla on 3 tunia. No joo, kyllä tää on varmaan ihan hyvä. Mä en oo vielä kertaakaan pelannut Bradia vastaan, enkä nähnyt Bradia pelissä muuta kuin silloin kun spektasin, kun sä pelasit sille. No joo. Pelaan sitä AD:tä. Aha, anteeksi. Ei se mitään haittaa. Päästiin silti edelle niistä jo, koska Aha. First Bloodin saa multa aina KS:tä, mutta mitään muuta älä KS mieluusti ainakaan. No joo. Tuolla pitää osua niin. Mä en tiennyt, mä luulen, että se hyppää. Se hyppää sinne. Siihen viholliseen, kun sä käytät sen vihollisen. Niin kun se osuu siihen vaan. Niin se vetäsee niinku itsensä sinne. Se on vähän niinku dressing boo, paitsi että se vetäsee suoraan sen itsensä sinne. Ja se on stuni kans. Sun ulti sitten se sun tai V se, minkä sä otit ensimmäisenä ja sitten tuolla stunee. Otin ekana kuun. Sitten se sun V on sellainen, että sun ympärille tulee sellainen juttu ja sitten se räjähtää pian. Joo, tekeekö sitä makea? Tekee. Ai siis joo, sen mä toimin. Tuolla lailla. Kun mä osun sillä, minkä mä osun sillä, niin se hyppää sinne. Niin. Näin aika selvästi. Oikeesti nyt. Ei kannata turretin alle se. Nyt ei mennä. Jaha niin, että se tonne menee. Ja no on tää ihan hyvä supportti, koska Sonan aika perseistä. Sillä meinasit tulla silti. Mutta Blitzcrank on paras. Blitzi ei Blitzillä supporttaa tässä. Saa Ei. Blitzillä midiä pelat. Eikö toppia? Midiä. Toppi oli ihan hankalaa, voi olla Blitzillä sen takia, Ei koska muuten oo. jos on sellainen, joka tankkaa oikein paljon sellainen vihollinen, niin sulla tulee vähän ongelmia, jos sä vetelet niitä turretin alle siinä alkupelissäkin, niin No veit oli sitten senkin. Mä yritin ampua siihen, mutta kun mun kuu oli cooldownissa, niin mä joudun Odotit tulla lähelle basic hittaamaan. Mä luulen taannut sen basic. Mä noin Se Leonalta. lensi se mun basic hitti, niin sä löit sitä silloin. Ai jaa, no sitten. Tähän autohatkasti, koska täällä on itse kosa. Mä en tehnyt ton jälkeen mitään, mä painoin. Älä me. Tapa näitä minioneita sille. Se on tollanen. Tajusiks sä sen nyt sen sun? Joo, se räjähtää. Mutta siis teillä on tämmöstä vaan ympärillä. No, kyllä tää on hyvä ehkä. Mutta mana on. Tai yhdessä mana on.
siis hyvä siihen, koska... Tää on hyvä Mä silloin. trollasin tätä. Ei, okei. Kumpi rekallaa? No mulla on henki mana haustina. Niin on mullakin. No. Mä rekallaan, kyllä sä pystyt siellä hetken aikaa. Joo. Mulla ei kestä kauan, kun mä... Onko sulla teleportti? Ei. Käytä coasti sitten kun sä tuut tänne. Luossa. Onpahan. Sitä että sä pystyt juosta nopeampaa vai pistikö sä sen cooldownin jo jossain vaiheessa? Pistin! Ja mä tarkoitan, kyllä mä en tiedä mikä Ghost on. Mä oon pelannut tätä sen verran, että kyllä mä tiedän mitä Ghost on. Mä sitten pistän tälle Healiin, sit mä ostin tälle jotain Frozen Malletin kaupassa. Joo. Ja attakki. Ja tällaista. Täytyy tulla tappamaan mua. Pitäis muistaa 10 minuutin kohdalla sitten. Joo. Nää sais mut tapettua jos nää haluais. Mennään. Ei tuja. Mä saisin yksin sen koko toisen, koska tää teki ihan sairaasti. Mä odotan sitten ehkä vähän rahaa. Mä odotan 20 rahaa. Paitsi että... No... Ei mun tarvitse odottaa, koska mä saan sitä myöhemmin vasta HP täyteen ennen kuin... Nyt mä sain odotettua sen 20 rahaa ja nyt on vasta HP täynnä. Mä tuun coastilla sinne. No ei siitä. Miks mä noin teen? Miks mä noin niitä? Pistä se sun V's käyttöön ja tapa niitä minioneita. Melkein sanoo, no tää on Ikik tekee paljon tää... Basic hit. Tapeta. Anteeksi. Nimittäin mä teen vähän enemmän damagea nyt kun... Mä olisin saanut sen mun pommilla, mutta mä ajattelin, että mä lähden sitä poispäin. Ja sit sä et edes saanut tappaa. Joo, ei se mitään. Mä olisin tappanut sitä mun Ei se pommilla. mitään haittaa. Olisin Täällä vähän puskee minioneita sinne niin saadaan edes jo... Ei kun jaa, se jäi sinne se Brady. Mut tappaan tänne. Noniin. Missäs ne on? Tässä. Tarvitseeko että mä menen sun vähän vetämään suutelun kautta? Ei tarvitse. Ja makee pois. Pautaan. Saat sä? Saat sä? Joo, sai jo. Säkin ultasit näköisesti. Aika hieno, kun olit silti turretilla. No, hyvä, että kun olit turretille, ne ei saanut nimittäin rahaa siitä, kun sä oot killing spree, niin se tekee, kun sä olit turretille. Älä mitä ei. Hei, meillä on meidän tiimin ainoat tapot. Menetikin mä mun killing spree? Et. Koska... Mitä raamit Ei viholliset siitä saanut tappaa. Joten et sitä voinut... Arvo mikä äsken oli hieno taas. Mä niinku hyppäsin siihen, sitten mä rupesin pyörimään sen ympärillä basic hittasin. Joo. Se ei osunut muuhun ollenkaan hyvin. Toi oli Niin, meidän potista saatiin ensimmäinen tappo. Oho. Siis muu meidän tiimi sai ekan tapo. Miksei mä odottanut mun HP:tä täyteen spawnilla. Good job. Se on vähän hyviä. En mä nyt tiedä, että meneekö mulla huono tällä. Et sä huono sillä oo. Sä oot itse asiassa varmaan parempi sillä mitä minä. Ekokki ihan hyvä supportiksi se. Oh. Ei täällä kyllä tarvitse supportata. Tää on aika hyvä. Niin muutenkin. Ja ei tosiaankaan mitään tankkipuiria tälle. Näin niinku ehkä pikku tankki sopii, mutta... Niin pikku tankki. Mutta eihän... Tää tekee ihan sairaasti normi. Basic. No katso paljon mä teen. Niin. Koita lyödä niihin, kun niihin tulee sellainen punainen ja sillä ei näkyy paljon, jos teet niihin damagea paljon, jos teet. Koita lyödä sellaista minionia. Mä nähdään, että sinne tulee epäselvästi. Jaa. Paljon sulla on AD:tä? Joku AP:tä? AP:tä mulla on ollut. AD:tä. Mitä? Mä painoin E:tä. Ultea sä näköjään painoit. Nyt paljon sulla on AP:tä? Ei mulla AP.
No, tervetuloa taas. No joo, tää on kyllä vaan jatkoosa siihen äskeiseen 30 sekuntia jäi ehkä välistä. Tuolta on tapoin vaan Pradin ja ei siinä mitään muuta kuin minä kävelin ja sitten tapoin Pradin. 20 minuutin kohdalla taas pitää muistaa se. Jos ei siinä mitään pentaa lue, niin näytössä. Video osa 3 alkaa sillä kulkeen näytöllä penta. Niin. No, mä saatan saadakin tässä penta. Just se kestä. En mä vielä. Säkkään. Mä en halua tankata tätä turrettia. Sun tehtävä olisi ottaa turretin iskut kaikki. Ei kun toi turretti ei tee muhun mitään damakea. No, mä tankkasin sen turretin sen aikaa, että saatiin niihin niin paljon damakea, että ne voitiin tappaa. Onneksi assisteista saa jonkin verran niinku Joo. Se on kyllä hyvä. Ennen ei saanut oikein mitään, sen takia supporteilla ei kukaan halunnut ennen pelata. Paitsi osa ammattilaisista. Onko sulla hiili? Aipa. Sitä mä... Tätäkö sä haluat? Me vähän ollaan kiitetty. Vaikka me ei ole kumpikaan oikeastaan kuoltu, jos lait virallisesti. Ja juokse! En. Tein siihen vaikka kuinka paljon ramakea, kun mä huomasin, mä tunasin sen sun takia. Kuol. No, supportaan. Tää on ehkä parempi kuin supportaamisessa, mutta jos me taas tunailla. Ei. Ei. Mä juoksen vaan. No mä olisin saanut. Vaikka et sä olis istunut sen mitä. Mä iskin siihen sen takia, että jos sä yrität sitä, niin mä saan siitä assista. Mä en ainakaan sinne turretin alle sitä tuu tappamaan. En mäkään ehkä näillä HP:llä ultaan sen. Mä en ainakaan. Täällä on 3. Tuli 3. Onneksi ne ei tuu tänne. Ne tuli sinne, mutta vähän jäljessä. Matias. Oikeastaan Aravida. Olisiko OP tällainen Leona, jolla on Lifesteal Leona, joka Ei Lifesteal Leona OP. Tuolla on ainakin yksi. Tuolla on Pradi. Ja 5 ei se olisi liian paikallaan. Uskallisinhan se tulla vardaamaan tuo puska. Mulla on tää paska kuvakulma. Ei se mitään haittaa. Saatiin siis puske. Niitä ei oo kumpikaan, niistä ei oo elos. Sulla on vaan puolista mun tapoista assisti. Mulla on kaikista sun tapoista assisti. Koska se mun turret dive tappoi ja sitten joku muu tappoi ja sitten tuo äsken. Olkaas niin hiljaa. Mä en tiedä mitä toi tekee mitään. Tää kyllä toimii ihan hyvin tää Leona Lucian kombo. Vieläkin. Ainakin mun mielestä. Kyllä se on kerran kuollut. Tai siis
0 kertaa kuollut. 6, 0 ja 5 tatsit. Täällä on ainakin sitten oli joku Brady. Sieltä tulee vii. Se on tarkoitus hyvä sitä myös. Se yritti tulla yllättämään meitä. No, aika hyvin toi yllätys. Ai, kyllä hyvin toimi tuo yllätys. Ainakin jos ne yritti tappaa meitä sillä yllätyksellä. Saatiin niitten turretti toinen niistä ja oltais saatu se toinenkin niistä, jos mun ulti ei olisi ollut cooldowni. Mitä sä teit? Aina pakko. Mulla on toi reksaus. Ei kun niin, siitä saa nopeutta. Sekö niinku yrittää tulla tappamaan meitä? No se tulee. Älä pelkää, se tulee tappaa. Terve. Terve sitten, jos sä tulet. Pikku se teki damage. Niin. Mä en tiedä mikä siinä sitä damagea teki, mutta Minä? joku. Mun basic hitit, jos ne critical hittaa, niin... Ja sitten kun säkin teet jonkin verran damagea... Tapetaanko tuo? Mä oon jättänyt, että voi ottaa niinku ainakin tänne tuosta. Terve, miksään turretti muhun rupes hyökkäämään, sä kuolet. Joo, toi lähtee karkuun. Kiva. Toi parkki, brand lähtee. Mikä on SS? Miksi? Jos viholliset on niinku pois leineiltä. Sen takia taas kustiin, vaikka tiedettiin kyllä, että ne on pois leineiltä, mutta silti. Ja sitten kun nää vielä kuolee niille tuolla midis, kun... Mulla on puolet meidän tiimin tapoista. Joo. Sitten tällä sonalla on 2 meidän tiimin tappoja ja sulla on ne loput. Niin ne 6. Niin. Mulla on 6, ja sitten teille muille jääni 10. Sulle ja sitten tuolla sonalle. Sonalla on 2, mulla on 8. Supporteilla ja sitten tuolla sulla. Niin. Ne vois käydä midis. Mordekaiserit saa, mä ainakin sitten reporttaa sen. Säkin sitten teet, niin eikä se valittaa meille jostain jutusta ja sitten se... Niilläkin on kato afki. Tai Jinxi vissiin niinku yrittää pentaa se... Miten se on noin paljon kuollut? Menetti HP:tä, kun oli täällä 5 sekuntia Jinxi, niin menetti niin paljon HP:tä. Katsotaan kumpi Leona voittaa nopeasti. No, se hyppäs sinne. Mua ei itse asiassa kiinnostanut, kun varmaan se Leona tappoi sun. Ei se muuta. Se teki mun yhden hitin. Joku hyppäs teihin. Mistä kaamasta saa paljon cooldown tätä resittiä? Saa 20 ja sit siitä saa vielä hearia. Tosta saa yhden cooldown reissu. Varmaan tää Leona tankkaa. Vihollisten Leona siis. No, mitä tää meidän Jinxi tekee? Se vaan niinku seisoo tossa vieressä, kun se... Miten tuo Jinxi tekee oikeesti noin vähän damagea? Se on paha paska. No huomaan. Mitä ihmettä? Pian pitää aloittaa taas tää video. No jatka. 20 sekkaa. Mä lopetan tän video ja aloitan alusta nyt. No, nyt sekin on tehty. Se on kyllä rasittavaa tää bändikämillä leikkiminen. Ainakin tällä ilmasversiossa. Kun ei saa kuten 10 minsaa putkeen. Ihan persettä. Kun sekään ei toiminut, että aloittaisi heti uudestaan.
Perseestä toinen otettuna. Leona, se tankkaa. Ja kaupan päällä se ei yhtään tää niinku hyödyllistä. Mä teen ihan sairautta makea tohon Juu. Jos sä tuois mulle aika helppo triple. Tää niinku... Saisin aika helposti sieltä pentä. Tää Jinxi tuli tänne. Mä en saanut kun noita... Okei, se lähtee karkuun. No, jaa! Kun No joo. tää ei oikeesti tee tää Jinxi yhtään damagea noin. Se on kuullut 3 kertaa kun... Mä oon kuullut 3 kertaa Tää kaadun. Jinxi yltää. Luurstyrsteri. Ei. Jos mä pulloisin Jinxia, niin arvoin mitä mä ostaisin. Tiedätkö minkä mä ostaisin? No. Ostaisin Estelin se Reavern tai onko? Antitotis. Nyt kun sä tuut, niin kato. Mä ajattelen, että mä odotan teitä äsken. Sitten kun tää Jinxi vielä pöllii näitä tappoja. Mä haluan sen pentan. Enkä sitä, että Jinxi pöllii mun tapot. Mennään toppiin käymässä. Mä menen suoraan tästä, niin meidän turretille menet sisältä tuu sieltä niin vähän niinku niiden takaa, mä menen tuonne meidän turret. Niin mä tuun täältä turretille niinku puolelta. Mies siitä vaan. Mm-hmm. Tuossa on tollanen ihme värdi juttu täältä radiolta. Mä astuin sen jutun päälle. Mä menen tästä turretin läpi karkuun. No mene sinne vaan sitä jahtaamaan. Käy sielläkin tuolla. Vetikö sinne dragoni? En vielä vetänyt dragonia, nopeasti. No nyt ne aloitti vasta, ihan vähän. Niin testi hitto mitään tamakea. Jos mitään haittaa. Mä oon kantanut dragoni. Joo. Hakkaa enemmän verätä dragoni. Hei. GG. Ja siinäpä olikin tämä video, että hei hei.